Mä halusin kuvata tänään videon ja mä tavallaan toivon, että olisi vähän kirkkaampi päivä, mutta aina ei saa sitä mitä haluaa ja toisaalta nyt tuli inspis puhua tästä aiheesta. Mä oon toiminut yrittäjänä kohta 8 vuotta, varmaan 8 vuotta about erolla ja mulla on kokemusta konsultoinnista, cateringista, siis ruokabisneksestä, ravintola-alabisneksestä. Mulla on kokemusta verkkokaupoista ja mulla on verkkokauppa tälläkin hetkellä. Ja tällä hetkellä mä teen tällaista online-osaaminen. Tää on niinku business-konsultointia ja valmennusta, mitä me tehdään Joonaksen kanssa pienyrittäjien avuksi. Me autetaan tuotteistuksessa, myynnin suoraviivastamisessa, liidigeneroinnissa, markkinoinnissa ja myös siinä, että miten nämä kyseiset henkilöt niin vois tehdä asioita myös vähän kevyemmin ja ketterämmin. Mutta me autetaan käytännössä yrittäjiä saamaan lisää rahaa sille, että se vie heiltä vähemmän energiaa ja vähemmän aikaa. No nyt sä kysyt, että Joona, mihin helvettiin sun palveluita tarvitaan? Ja niin hassua kuin se onkin, mutta ihmiset ei ole luontaisesti kauhean hyviä myymään tai markkinoimaan. Toitotettu sitä, että jos sulla on vaan hyvä tuote tai hyvä palvelu, niin se niinku riittää. Mut se mitä mä oon nähnyt, niin kyllä kaikki tarvii markkinointia. Kyllä kaikki tarvii myynnissä apua ja aina voi tehdä asioita paremmin. Ja meidän asiakkaat haluaa päästä sinne visioon heidän omasta niin kuin unelmatilanteestaan. Tai tehdä töitä sen eteen, että he pääsisivät sinne, missä he haluaa olla. Ja me autetaan luomaan niitä strategioita. Me ollaan siinä niin kuin tilivelvollisia. Me coachataan tai valmennetaan, autetaan siinä matkalla, jotta he pääsisivät sinne. Koska yrittäminen on aika vaikeaa ja yksin yrittäminen on vielä vaikeampaa. Ja jos sä oot yksin yrittäjä, joka yrittää tehdä kaiken yksin, siitä huolimatta, että ei oo myynnin ja markkinoinnin asiantuntija, niin se on yleensä se pullonkaula, miksei päästä tiettyyn tulotasoon tai tiettyyn pisteeseen, missä haluaisi olla. Ja fakta on se, että jotta sä saat sun liiketoiminnan toimimaan tai sun elämän toimimaan ja sä pääset niinku toteuttaa sitä sun omaa merkitystä tai sitä asiaa, mikä tuo sulle merkityksellisyyttä, tuo sulle vapautta, tuo sun asiakkaille tuloksia, niin sä tarvit sitä myyntiä. Mä tiedän, että sä saat sun asiakkaille tuloksia. Se on yleensä se helpoin osuus. Yleensä ihminen, jos niillä on itsevarmuutta siitä, että he voivat olla personal trainereita tai he voivat tehdä videotuotantoa tai he voivat myydä mitä vaan palvelua. Laita tilalle mikä vaan muu palveluvalmennus tai konsultointi. Niin yleensä se kumpuaa sieltä, se rohkeus lähtee yrittämään, niin siitä, että mä osaan tämän homman. Mutta mihin se yrittäjyys yleensä kaatuu, mun mielestä, on se, että ne ihmiset toteaa, että tämä myynti ja markkinointi olikin aika perkeleen vaikeaa. Koska se on. Ja se johtuu siitä, että siitä tavallaan tehdään liian vaikeaa, mutta myös siitä, että ne on taitoja, joissa kilpaillaan paljon. Ja jos siellä markkinassa on 10 muuta personal traineria, jos sä oot vaikka personal trainer, niin jos siellä on 10 muuta, jotka saa sen homman kuulostaa kiinnostavammalta, osaa puhua spesifimmin, osaa tehdä tarjouksen, mistä on vaikeampi kieltäytyä. Eli se on niin hyvä, että se tuntuisi tyhmältä kieltäytyä siitä. Niin silloin nämä ihmiset menee hänen luo. Ja sun luo ei tule tyyppejä, vaikka sä saisit kuinka hemmetin hyvin tuloksia. Että silloin kun sä saat asiakkaan, niin sä oot maailman paras personal trainer. Silloin kun mä olin restonomikoulussa,
ammattikorkeakoulussa ja meillä oli tosi paljon markkinointia siellä ja se oli itse asiassa aika nastaa, koska nykyään kun on itse markkinoinnin ja myynnin parissa ja on postannut somea tuhansia ja tuhansia kertoja ja näin, niin sieltä tavallaan edelleenkin ne tietyt opit ja jutut on niinku mielessä. Mutta yksi asia, mitä meidän opettaja sanoi meille, mikä on jäänyt mulle mieleen, on, että sulla voi olla Suomen paras pihvi, mutta mitä sitten? Ja toi on se opetus, mikä mun mielestä kaikkien kannattaa panna kaaliin. Ja se on se syy, minkä takia joku saattaa tehdä sun mielestä vähän kringen näköisiä somevideoita, koska ne haluaa saada sen oman viestinsä perille. Ja se, että sä et ymmärrä sitä, että mistä nämä puhuu, se, että sä et ymmärrä siitä, mistä mä puhun, johtuu siitä, että mä en ehkä puhu just sulle. Ja siinähän sen markkinoinnissa on kyse, että sä puhut sun oikeata tarinaa niille oikeille ihmisille. Ja sä esittelet sen sun tarjouksen siten, että sen potentiaalisen asiakkaan mielestä se raha, mitä sä pyydät, se mitä sä saa vastineeksi sitä rahaa vastaan, niin on hänelle hyvä diili. Ja se vaatii tarinoita, se vaatii sitä, että sä vakuutat sen toisen ihmisen. Ja joskus se vaatii vaan sitä, että sulla on niinku selkeyttä siinä omassa jutussa. Ja nämä on niitä syitä, minkä takia me pyöritetään online-osaamista. Koska sillä ei ole mitään merkitystä, jos sulla on se paras palvelu tai paras pihvi. Tai mitä vaan. Niin jos ei sua löydetä, jos ei sulla oo liikennettä, eli niitä silmäpareja, jotka tulee sinne sun maailmaan, sun niinku someen, sun sähköpostilistalle ja niin poispäin. Jos sulla ei ole sellaista sisältöä ja menetelmiä, mitkä kasvattaa sun luottamusta, ja jos sulla ei ole sellaista tarjousta, mikä sinetöi sen sun koko storin, niin todennäköisesti sä jätät rahaa pöydälle. Ja me halutaan auttaa ihmisiä rakentaa näitä systeemeitä, mutta myös tarjotaan sitä tarvittavaa tukea. Koska mä oon vähän sellainen systeeminörtti, mä tykkään itse aina miettiä, että miten jonkun voisi tehdä niin kuin nätin systeemin tai jonkun hienon jutun. Mutta se systeemi, mikä on niin kuin kaikista vaikea hallita ja kontrolloida, on täällä pään sisällä. Ja se, että silloin kun mä rupesin myymään konsultointia, valmennusta, mä jotenkin ajattelin, että se on enemmän kiinni niistä systeemeistä. Mutta todellisuudessa on siitä kiinni, että miten me saadaan ihminen, tai miten me pystytään auttaa ihmistä tekemään ne asiat oikeasti, systemaattisesti ja sillä tavoin, että sitä toimintaa jatketaan siitä huolimatta, vaikka sulla iskisikin epävarmuus ja tulisi niitä haasteita. Ja siinä on meidän hommas kyse. Se, että ehkä, niin kuin, jos ei tiedä näistä asioista, jos ei ymmärrä valmennusbisnestä tai ei ymmärrä, miten luodaan arvoa, niin varmasti voi sekoittaa meidät johonkin tällaiseen UBC-sisällöntuottaja himmeleihin, mitkä on semmosia, niin kuin, että myy jotain digituotetta, joka on jonkun muun tekemä. Tässä meidän bisnesmallissa ei ole kyse siitä. Meidän bisnesmallissa me autetaan sua rakentaa sun osaamisesta ja sun palvelusta ja sun intohimoista sellainen bisnes kuin sä haluat. Ja se tulee kasvaa. Se on se syy, minkä takia me tullaan tekemään tätä jatkossakin. Ja vaikka se välillä ehkä aiheuttaa hämmennystä ja ehkä välillä vihaakin joissain ja joitain se ärsyttää, kun me puhutaan avoimesti rahasta ja muiden tuloksista. Mut ymmärrä, että sä tarvit konkretiaa, ihan sama mitä sä myyt. Niin jos me vaan myytäis sitä, että me autetaan sua saamaan hyviä tuloksia, niin se ei tarkoita mitään, mutta kun me sanotaan, että Julia on tehnyt 11 750 € lanseerauksessa 1 kuukauden aikana, niin se pistää asioita vähän perspektiiviin. Pointti on tää, että
Meillä on paljon ihmisiä, jotka ei ehkä halua mennä duuniin, mutta haluaa tehdä jotain merkityksellistä ja luoda siitä omasta osaamisesta, luoda siitä omasta bisneksestä paremman, merkityksellisemmän, hauskemman, kaikkia näitä asioita. Ja se on se syy, minkä takia mä tuun jatkossakin myymään valmennuksia, konsultointia. Mä tuun jatkossakin auttaa ihmisiä tuomaan heidän oman tarinan ja osaamisen paremmin esiin, koska se on mun intohimo. Ja toivottavasti säkin löydät keinon tehdä sun intohimolla rahaa.